Jumala rauhaa kaikille. Minulla on suuri ilo olla teidän edessänne ja vähän polvet tutisevat ollessani näin suuren massan edessä, mutta minä uskon, että Herra vahvistaa ja hän antaa voiman kertoa riemuiten siitä, mitä Herra on minulle tehnyt. Täällä Johanneksen evankeliumin 5. luvussa kertoen siitä miehestä, joka oli 38 vuotta ollut sairaana ja se on varsin pitkä aika yhden ihmisen elämästä. Hän oli tullut Jeesuksen luokse. Hän tuli odottamaan apua siihen lähteen reunalle, jossa hän oli odottanut niin monta kertaa. Mutta silloin tuli hänen päivänsä, jolloin hän sai kokea terveyden. Jeesus kohtasi häntä ja hän sai kokea tuon ihmeisen ihmeen. Minunkin elämässäni oli 15 pitkää vuotta, jolloin sain olla sairaana hyvin vaikeasti. Selkäni oli loukkaantunut työtapaturmassa. Ja siinä jäin aivan liikuntakyvyttömäksi. Minut vietiin sairaalaan. Siellä tutkittiin ja eikä vikaa löydetty. Pantiin kipsiin ja tuotiin kotiin makaamaan, odottamaan mitä tuleman pitää. Jos uusi päivä kaiken muuttaa voisi, mutta niin ei kuitenkaan tapahtunut. Tuon jälkeen minut vietiin Helsingin invalidisäätiölle. Tutkittiin eikä jälleenkään löydetty vikaa. Ja tilanne huononi, mutta siellä tehtiin rautaliivit ja niitä käyttäen jaksoin sitten 2 vuotta eteenpäin, jolloin sitten liikuntakykyni meni niin huonoksi, että en pystynyt enää liikkumaan ja pääsin kotipaikkakuntani Savonlinnan sairaalaan, jossa sitten selkä vattiin auki 5 viikon tutkimisen jälkeen. Vika löydettiin ja sieltä oli monta nikamaa pois paikaltaan. Samalla leikkauspöydällä avattiin jalka auki. Ja siitä siirrettiin luuta tueksi selkärankaan. Ja nämä luun palat sitten laitettiin sellaisilla metallilangoilla sinne selkään kiinni. Ja näin selkä kesti sitten semmoisessa kunnossa melkein 10 vuotta, että pystyin olemaan välillä työelämässä mukana ja välillä sairaslomalla. Ja tällä välillä Herra kutsui myöskin maallisesta työstä evankeliumin valjaisiin viemään sanomaa eteenpäin Jeesuksesta Kristuksesta, joka oli minutkin pelastanut. Ja marraskuussa 26. päivä iltana tulee aikaa 16 vuotta, jolloin saan elämäni antaa Herralle. Ja eikä mennyt siitä kuin 1/2 vuotta eteenpäin, kun tämä tuskien tieni alkoi. Mutta Herra näki hyväksi, että hän tahtoi pelastaa sieluni. Hän antoi minulle uuden elämän. Ja minä voin sanoa ystäväni, että ellei minä olisi ratkaissut suhdettani Jumalaan, ellei olisi tuota armoa Herralta saanut, minä en olisi jaksanut tuossa kurimuksessa kestää. Mutta sitten nyt tuli 3 vuotta aikaa, jolloin liukastuin kotonani ja siihen paikkaan jäin. Minut kiiretettiin sairaalaan, nuo langat katkesivat selkään ja yksi luunpaloista irtosi. Ja te voitte ystävät kuvitella, jos sinä pistät nuppineulalla peukaloon tai johonkin muuhun sormeen tai ihoosi, miltä se tuntuu. Mutta kun minulla oli tehty sellainen piikkilanka-aita tuonne selkään ristiselästä alas asti ja nuo langat sinne katkesivat, voit vain kuvitella, miten sietämätön se tuska oli. Ja sitten jalkoihin johtavat hermot olivat puristuksessa, koska tuo luunpala painui pitkällä levolla ja tietenkin vikapaikkaan. Elämäni tuntui menevän aivan sietämättömäksi ja ystäväni lauloivat monta kertaa vuoteeni vierelle, jotka tulivat tervehtimään, vaikka kaikki multa vietäisikin, se mulle kylliksi on. Ja minä ystäväni koin, että minulta oli viety kaikki, oli viety terveys, oli viety työ, jota minä niin syvästi rakastin, jonka Herra oli minulle antanut. Mutta Herra oli laittanut omalla tavalla kouluunsa. Hän tahtoi puhdistaa kaiken sen kuonan, joka riitassa oli. Ja minä sain kokea, että se Jumalan väkevä käsi vartioitsi. Olin ollut sitten jo sairaana melkein 1/2 vuotta tai liikuntakyvyttömänä, ennen kuin siellä kotipaikkakuntani sairaalassa sanottiin, sinulle emme voi tehdä täällä mitään. Mene kotiin kuolemaan. Ja niin sinne nelisnurkkaiseen 4 seinän sisäpuolelle minut lähetettiin kotiini odottamaan, että kuinka kauan sydämeni kestäisi. Ja en tiennyt oikein, että miten tästä nyt eteenpäin mennään, mutta Herra avasi tietä eteenpäin. Ja minut vietiin Helsinkiin leikkauksiin, ensin tutkimuksiin ja leikkauksiin. Ja 4 kertaa on selkääni leikattu. Ja kun 17 kuukautta sitten tästä päivästä taaksepäin lukien, minut leikattiin 4. kerran selästä, se oli 10. leikkaus minun kehossani. Sen leikkauksen aikana oikea jalkani halvaantui käyttökelvottomaksi. Ja kun olin viikon taistellut tuon leikkauksen jälkeen elämän ja kuoleman rajamailla,
Minut nostettiin pystyyn, kun tukki pölkky siitä vuoteesta. Ja 2 päivää sen jälkeen sitten tuli ensimmäinen veritulppa tuohon jalkaani. Ja sen jälkeen toukokuun ja elokuun välillä niitä seurasi 4 kappaletta. Ja kun elokuun puolessa välissä 17 kuukautta sitten olin kuoleman ja elämän rajamailla ja odotin vain sitä. Ja yksi toivomus oli ja odotus, että Herra tule minut pois noutamaan, minä en jaksa elää enää tässä tuskien tiellä. Ja pyysin ystäviäni rukoilemaan kotimme. Minun olisi pitänyt lähteä sinä päivänä 11 sairaalamatkalle 22 kuukauden aikana, jotka olin vuoteessa ollut vuoroin sairaaloissa, eri sairaaloissa ja kotona. Mutta sinä päivänä Herra kohtasi minua. Veljet, jotka tulivat kotiini rukoilemaan, voitelivat öljyllä. He veivät samana iltana minut sinne Savonlinnan vapaakirkkoon. Minut kätkettiin sinne huovan alle. Siellä odottelin, mitä tuleman pitää. Ja ystävät, kesken kokouksen, kenenkään käsiä laskematta minun päälleni, Jumalan käsi tuli minun päälleni ja minä sain kokea, mitä Jumalan voima sai aikaan. Mä sain nousta, lähteä siitä mennä alttarille kiittämään Herraa. Sain jättää sinä hetkenä kyynärsauvani, enkä ole niitä sen jälkeen tarvinnut. En ole tarvinnut sen jälkeen enää pilleriä pyörittää purkista suuhuni kymmenittäin päivässä, enkä ole tarvinnut yhtään pistosta enää sen jälkeen. Eikä yhtään leikkausta ole tarvittu suorittaa niistä, joita oli suunniteltu jo leikattavaksi, mutta kun ei voitu leikata, koska oli niin huonossa kunnossa. Mikä tämän teki? Sen teki Jumalan voima, halleluja. Ylistetty olkoon Herran nimi tänä iltana, että minä saan kertoa tuosta suuresta ja valtavasta teosta. Ja minä tiedän, että minun vapahtajani elää. Eikö hän ole toimiva vapahtaja tänäkin iltana? Hän voi huutaa sinulle, aivan samoin kuin lihansa päivinä hän huusi, Lasarus tule ulos. Hän voi huutaa sinulle, sinun sydämeesi, tule ulos sieltä sairauden kammiosta, tule ulos sieltä kuoleman kellarista, käy uuteen elämään. Ja tätä Jeesus tekee tänä päivänä, aamen. Minusta tuntuu, että jos mistä kannattaa kiittää Jumalaa, niin eikö tästä? Aamen. Noustaanpa ylös ja ylistetään yhdessä Herraa, ennen kuin yhtään jatkamme pidemmälle. Jokainen saa ylistää omalla äänellään nyt, tässä ja nyt. Ja sinun selkäsi paranee siellä nyt. Ja sinun sydämesi paranee siellä nyt. Ja sinun reumasi lähtee siellä nyt. Ja sinun astmasi lähtee siellä nyt. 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 O Jeesus, halleluja. Herra, me ylistämme sinua nyt. Me ylistämme sinua, että sinä elät. Sinä elät keskellä kuolemaa. Sinä elät. Sinä olet ylös noussut ja sinä elät. Kiitos parantavasta voimastasi, joka lepää tämän joukon yllä nyt. Kiitos parantavasta voimastasi, joka lepää tämän joukon yllä nyt. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos niistä, jotka olet parantanut tänä päivänä, Jeesus. Kiitos, että olet parantanut tämän sisaren. Hän on todistus, Jeesus, että sinä elät. Todistus, että sinä elät, rakas ihmeellinen Jeesus. Me ylistämme vain sinua ja vain sinun nimeäsi, Jeesus Kristus. Eikä ketään toista koko maailman kaikkeudessa. Herra, vain yksin sinua, Jeesus. Alleluja. Ole ylistetty, elävä Jumalan poika. Kiitos, ihmeellinen Jeesus. Alleluja. Oh, Jeesus. Alleluja. Amen, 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 amen. Istukaa, olkaa hyvät. Tässä on tämä Tampereen vankilalähetti. Tuppa sanomaan muutama sana, mitä pitäisi nyt tehdä ja mihin ovet on auennut nyt. Ja mitä tapahtuu vankilassa nyt. Jumalan rauhaa teille kaikille ja terveisiä tuolta Suomen eri vankiloista. Kaiken iloisin tapahtuma on kerrottavan teille 3 viikkoa taaksepäin Sukevalla. Siellä oli mies, joka oli elämänsä menettänyt kokonaisuudessaan huumeiden takia. Hänellä ei ollut mitään muuta mahdollisuutta enää edessä omien sanojensa mukaan kuin lopettaa päivänsä. Hänellä oli aseet, joilla hän olisi lopettanut, mutta meillä oli kokous ja hän tuli ensin sinne. Ja Jumala pelasti hänet. Me saamme kiittää Jumalan pyhää henkeä, että se kulkee myös niiden keskellä, jotka vankiloissa ovat.
Ja lähteessäni sieltä jätin sinne näitä Niiloveljen kasetteja. Ja nyt kun kävin viikko taaksepäin Sukevan vankilassa, niin siellä vartijat sanoivat, että tämä mies on aivan kuin uusi mies, se on tullut elävään uskoon. Mikään muu ei voi ihmissydäntä puhdistaa synnin saastaista kuin Jeesuksen veri. Ja nyt minä toivon teiltä, ystävät, kun teillä on näitä kasetteja, jotka te olette moneen kertaan itse kuunnelleet, niin minun osoitteeni on aina ristinvoitossa. Ne voitte lähettää minun osoitteillani, minä vien ne eri vankiloihin, sillä näitä odotetaan siellä. Aina kun menee vankilasta toiseen, kysytään, onko sinulla Ylivainion kasetteja. Ja minä kiitän teitä, kuulkaa, siitä, että te muistatte meitäkin rukouksin, joka teemme työtä niiden keskellä, jotka siellä kärsivät. Ja minun nimeni on Rauni Kolkkinen ja osoite on Pirkkala, mutta sen näkee sieltä ristinvoitosta varmasti useasti. Kiitoksia ja ennen kaikkea kiitos Herralle siitä, mitä Herra tekee. Minä olin Vaasassa viime sunnuntaina näitä ystäviä tervehtimässä siellä. Ja siellä kerrottiin minulle, että siellä Vaasan vankilassa kuunnellaan näitä kasetteja. Ja se on aivan yhtäkkiä nyt vankilat avautuneet. Siinä mielessä onhan se ollut auki jo ennenkin, mutta siinä mielessä, että vangit haluaisi nyt kuunnella näitä kasetteja, mitä näissä kokouksissa tapahtui ympäri Suomia. Niin autetaan tässä asiassa ja lähetetään kaikkiin Suomen vankiloihin kasetteja. Sillä ne kasetit on siellä, ne on yöllä, ne on päivällä, ne on sunnuntaina, ne on arkina. Ja aina saarnaa silloin, kun nämä vangit haluaa kuunnella. Näitä vankilapuhujia, nehän ei voi kuunnella kuin vain lyhyen hetken ja määrättynä aikana. Ja se on aika rajoitettua, mutta kasetit nukkuu siellä yötä päivää. Ja puhuu silloin, kun herätetään. Joo, eikä tarvi ruokaa eikä matkarahaa eikä yösijaa. Se tyytyy makaamaan vangin kainalossa ja heräämään aamulla ylös. Joo, no niin. Jumala on antanut meille tilaisuuden päästä kaikkialle tässä maassa. Kaikkialle! Kaikkialle! Ei ole olemassa tässä maassa enää sellaista aluetta, mihin me emme olisi jo päässeet sisälle evankeliumin sanan kanssa. Siitä me kiitämme elävää Jumalaa. Herra on antanut meille tämän etuoikeuden olla mukana tässä ihmeellisessä herätyksessä tässä maassa. Minun täytyy vähän melkein kuin häpiällä tunnustaa, että me on kyllä niin väsy tänä päivänä, että tekisi mieli nukkua nyt vaan. No, aamulla herännyt 4:00 ja siinä oli sitten aamupäivällä 1:00 ja 2:00. Yhden aikaa meille tuli tuolta Tampereelta Suomen kirkon tutkimuslaitoksen johtaja, yksi teologian tohtori, ja lähti pois vähän ennen kuin tämä kokous alkoi, ja jututti minua koko ajan siihen asti. Nimittäin tämä kirkon tutkimuslaitos tekee tutkelman tästä herätyksestä kaikista eri vaiheista ja vivahteista ja tapahtumista siitä lähtien, kun tämä on lähtenyt vyörymään. Ja aikoinaan sitten julkaisevat nämä tutkimuksen tulokset kirjana, joita sitten saa kuka tahansa tässä maassa ostaa. Ja tämä oli erittäin miellyttävä mies, tämä tohtori, ja lämmin tälle asialle, että Jumala toimii tässä maassa. Että Jumala toimii. Ja varmaan ei loukkaa nyt häntä tämä, mitä minä kerron, kun hän itse sanoi, että kun hän kävi koulua ensin, siellä mitä keskikoulua lie käynyt, sanoi, että hänellä saattoi olla 4:4 todistuksessa. Sanoi, että eikä koulu ei maittanut sitten ollenkaan. Mutta sitten 16-vuotiaana hän tuli uskoon. Ja seuraavana vuonna hän oli koulun 1. Ja pysyi 1. Ja nyt on tohtorin kirjat jo väitellyt ajat sitten. Ja ikää on, että sopisi mulle hyvin pojaksi vasta niin nuori mies. Tässä vaan tulee ilmi, miten usko vaikuttaa kaikilla elämän alueilla. Kaikilla elämän alueilla lapsillekin tulee lukuhalut, kun pelastuu. 4:set muuttuu 10:ksi, se on ihme. Joo, näin se muuttuu ihmisen elämässä. Kun syntinen pelastuu, niin kaikki muuttuu. Ensin kun ihminen ei ole pelastettu, niin hän on, voisiko sanoa ihan rehellisesti, ihan täys nolla. Mutta kun hän pelastuu, siihen tulee 1 eteen, Jeesus Kristus tulee 10.
Eikö ykkönen ja nolla on kymppi? Amen. Jeesus on tuo ykkönen ja ihminen on nolla, mutta yhdessä täyskymppi. Raamattu sanoo, että hän voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen kauttaansa Jumalan tykö tulevat. Täydellisesti pelastaa, sanoo Raamattu. Täydellisesti. Ei nipin napin. Nyt meille tulee haikia ero hetkeksi aikaa tämän illan jälkeen, kun me Alpon kanssa jo Serra Suo torstai-aamuna lähdetään täältä ja sitten illalla startataan kohti Keniaa. Tässä on vielä vähän outo probleema. Meidän viisumit ja passit on kuulkaa vielä Tukholmassa ja torstaina pitäisi lähteä. Mä en tiedä, miten ne sieltä tulee. Mitä me sitten tehdään, Alma? Mutta eiköhän ne tule jollakin konsti, vaikka harakka lentää, niin tälle lennätään, mutta tulla niiden täytyy. Ja olemme siellä sitten kolmisen viikkoa ja tulemme sitten sinne Helsingin karismaattiseen konferenssiin justiin ehdimme, että kun lauantaina tulee, perjantaina tulemme, niin lauantaina se sitten alkaa kello 10 siellä Helsingissä. Ja sitten tulemme maanantaina tänne ja tiistaaksi sitten kokoukseen 3 viikon kuluttua, jos Herra suo. Meneekö se 4 viikkoa? No niin, sekin viikko hukkuu siinä. Ja nyt toivoisimme, että muistatte meitä rukouksin. Saatte uskoa, että se tulee olemaan työntäyteinen reissu. Loma siitä on kaukana. Ja väkiä tulee olemaan niin paljon, että tämä väki, mitä täällä on, tämä saadaan panna 10-kertaiseksi, mitä on aina yhdessä kokouksessa. Se on aivan varma asia. Jos viimein meillä oli vain yksi kokous Embu-stadionilla, ja siellä oli jo lähes 4000 pakanaa, niin voit arvata, mitä siellä nyt on. Kun siellä filmi on kiertänyt näissä kaupungeissa nyt lähes kuukauden päivästä päivään ja näyttänyt, mitä Suomessa tapahtuu, niin ei ole epäilystä, etteikö ole kuulijoita. Mutta siellä tarvitaan nyt muutakin, ei vain kauniita sanoja ja rakkauslauluja. Niin. Siellä tarvitaan Jumalan voimaa. Että me voimme osoittaa noille pakanoille, että Jeesus Kristus on Herra ja että hän elää ja että hän toimii. Ja ne odottaa ne pakanat siellä kaikkien huuhujen ja kirjoitusten perusteella. Sinne on huuhut mennyt yli koko Kenian tästä, mitä Suomessa on. Niin ne odottaa, että no niin, no sitten se niiden poikaa Jumala meidän parantaa. Niin. Ja sieltä tulee meille haikea lähtö, jos ei Jumala toimi. Ne syö meidät. Herta kaikki. Karvoneen päivineen. Mutta minä uskon, että Jumala tulee osoittamaan, että Jeesus Kristus elää. Minä luotan siihen, että Jumala vastaa omasta sanastaan, niin kuin hän on vastannut siitä Suomessakin. Lukisin nyt vähän Jumalan sanaa vielä jatkoksi kaikelle hyvälle, mitä olemme täällä tänä iltana kuulleet. Me olimme vielä ennen kuin luen, niin kaikki 3 eri kaupungeissa viime sunnuntai-aikana. Minä olin säästänyt viime sunnuntain, että minä lepään sen, kun tulee tuo Kenian reissu. Mutta tulin maininneeksi siinä vaimolle sitten viikolla, että miten mä saan aikani kulumaan. Pyhä päivä ja pitäisi olla jouten. Ja just kun 5 minuuttia olin päässyt päivittelemästä, että yksi pyhä olisi joutilas, puhelin soi Vaasasta. Niemenvilho soittaa. Sano, että koska sä tuut Vaasaan? Mä sanoin ensi pyhän. Ja kello 11.30 kokous ja asia oli sillä ratkaistu. Siinä ei neuvoteltu sen enempää. Ja niin sitten olimme ja siellä oli teidän kirkko niin täys kuin se nyt voi täysi olla. Ja saimme nähdä siellä, että kyllä totisesti vaasalaisetkin haluaa etsiä elävää Jumalaa. Ootko saanut kuulla käveleekö se täti vierä? 30 pelastui. No se kannatti päiväkokoukseksi, eikö? Vaan pieni aamupäiväkokous ja 30 teki ratkaisu. Ja sitten siellä tapahtui eräs asia, mutta tämähän on nyt tärkistä. Mä toin sitten jäljestäpäin eräs täti, iältään 69 vuotta vanha. 5 vuotta kävellyt kainalosauvoilla, sellainen reuma niin vaikea. Ja hän tuli sinne lavalle, toisten mukana niiden sauvojensa kanssa tuli hyvin vaivaloisesti, pääsi niidenkin kanssa liikkeelle. Ja hän läksi ilman sauvoja sieltä lavalta alas, siellä oli koko salin täyteinen väki todistamassa. Ja siellä minä näin hänen kävelevän ilman sauvoja siellä rukoushuoneen perälläkin sitten vielä tunti tämän jälkeen. Sen teki vain Jeesus Kristus, eikä kukaan muu. Ja sitten minä sain kuulla siinä, siellä lavalla ollessa,
eräs henkilö tuli ja kertoi, että kun oli ollut se radiokokous tässä kevätkesästä, hän oli kuunnellut, hänellä oli ollut 3 vuotta vatsavaiva, jota ei ollut voitu parantaa. Siinä sen radiosaarnan aikana Jumalan voima oli langennut hänen päällensä ja hän oli parantunut. Kun hän pääsi tämän kertomasta, yleisön joukosta nousi eräs naishenkilö ylös ja sanoi, ja minä paranin siinä samassa hetkessä issiaksesta, kun kuunteli sitä saarnaa. Jumalan voima vai lankesi hänen yllensä ja hän parantui. Tätä tekee Jeesus Kristus pyhän hengen voiman kautta. Ihmeellinen Jeesus. Kyllä meillä on elävä vapahtaja. Totisesti. Minun tuli mieleeni tämä tuttu salmi ja minusta tuntuu, että tämä sopii juuri nyt, kun kuulimme tämän sisaren valtavan todistuksen Jumalan voimasta. Ja uskovat jo tietää ulkoakin, mikä tämä salmi on tästä alkuosasta. Kiitä Herraa minun sieluni, siis salmi 103, jos joku ei tätä tunne. Ja kaikki, mitä minussa on, hänen pyhää nimiänsä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unhota, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella. Joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellään niin, että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotkan. Voiko parempaa tekstiä lukia urheiluhallilla vai mitä? Tässä David, kun aloittaa tämän salminsa, hän sanoo, kiitä Herraa minun sieluni. Amen. Siis tämä sisäinen ihminen täällä näin. Kiitä Herraa. Amen. Mutta sitten hän huomaa, että eihän se nyt riitä, että yksistään sielu vaan täällä sisällä kiittää Herraa. Niin hän jatkaa ja sanoo, ja kaikki mitä minussa on. Hänen pyhää nimiänsä. Ei vain hänen sielunsa, niin kuin jotkut sanovat, että kyllä minä hengessä olen mukana. Ja kun pyytää tulemaan joskus kokouksiinkin entisaikoihin, no mä olen hengessä mukana siellä. Tai johonkin toimintaan, no mä olen hengessä mukana, en mä nyt voi tulla, mutta mä olen hengessä mukana. No kyllä se on hyvä olla hengessäkin mukana, totisesti. Ja Herraa on hyvä kiittää sielussaan. Sydämessään, sisimmässään. Mutta salmintekijä menee pidemmälle ja sanoo, kaikki mitä minussa on, hänen pyhää nimiänsä. Jokainen solu, jokainen sormi, kaikki mitä minussa on, hänen pyhää nimiänsä. Kiittää Herraa. Meillä on Suomessa ollut vähän sellainen väärä käsitys Jumalan palveluksesta. On ollut sellainen käsitys suurimmalla osalla tätä kansaa, että Jumalan palvelus on semmoista harrasta, vakaata. Siinä pitää olla semmoinen vähän synkän näköinen ja autuaampi, mitä murheellisemman. Ei saa nauraa, ei saa puhua. Niin kuin minäkin olin tuolla Ristivoiton toimituksessa tässä joku aika sitten, tuli puhelinsoitto ja soittaja sanoi satun olla paikalla. Sanoi, että ettekö te voisi laittaa Ristivoittoon semmoista ilmoitusta, ettei niissä kokouksissa naurettaisi. Minä aloin heti nauraa. Minä sanoin, että jos kenellä on oikeus nauraa, niin se on meillä. Niin. Kun Herra käänsi Sionin kohtalon, sanoi Raamattu, me olimme kuin unta näkeväiset, ja meidän suumme oli naurua täynnä, ja meidän kielemme oli riemua täynnä. Ja se on Raamatussa. Suu naurua täynnä ja kieli riemua täynnä. Pojat, siinä pitää olla leuka auki jo aika lailla, kun kieli on riemua täynnä, eikö totta? Miten se siellä voi riemuta, jos hampaa puree yhteen ja on niin kuin mörökölli? Suumme oli naurua täynnä. Kielemme oli riemua täynnä. Niin sanoo Jumalan sana. Daavidille oli tämä asia selvä. Ja kuuntelepas nyt, mitenkä jo vanhan liiton pyhät, silloin kun niillä oli oikea suhde elävää Jumalaan, miten ne tuli Jumalan palvelukseen.
Kuuntelepas tarkasti, miten tultiin. Mutta se tapahtui vain silloin, kun niillä oli oikea suhde elävään Jumalaan. Silloin, jos on väärä suhde Jumalaan, niin silloin ei kukaan kiitä Jumalaa. Silloin mökötetään, muristaan, ollaan happamia, tympeitä, äkäsiä. Ei tietysti täällä ei ole ketään äkäsiä, mutta jossakin muualla on. Joskus äkäsiä. Mutta jos on oikea suhde Jumalaan, kuunteles nyt mitä Raamattu sanoo. Kuinka Herran eteen tullaan. Kohottakaa Herralle, kohottakaa riemuhuuto Herralle, kaikki maa. Kohottakaa riemuhuuto Herralle. Meitä on joskus arvosteltu meidän kokouksia siitä, että näissä melkein kuin huudetaan. Arvosteltu ja kiitetään ja näissä kuuluu ääntä ja näissä kuuluu sipinää ja näissä kuuluu sihinää. Mutta kuule, kun täällä sanotaan, että kohottakaa riemuhuuto Herralle kaikki maa. Vaikka tänä iltana yhden hetken täyttä kurkkua huudat Herralle ylistystä, niin se on vielä raamatullista. Koska koko maa saa huutaa Herralle, näin täällä sanotaan. Ootko koskaan tullut ajatelleeksi, että mikähän ihmeen salainen voima siinä vaan muuten on siinä sihinässä? Siinä on vaan kumma voima siinä sihinässä ja pihinässä. Ootko pannut merkille se? Joo, että selkäpiitä joskus toisilta raistelee. Ja siinä on semmoinen yhdistävä voima siinä sihinässä. Nyt jos eletään ensi kevääseen, pappas Sivimäs auki tuolla talon Jussin kartanolla. Mees kävelemään sinne. Niin sä näet kuule, kun tulee miljoonan pientä sääskiä ja hyttystä. Ja kuule, ne pyörii edes takaisin näin, surraa siinä ylös ja alas tällä tavalla. Ootko huomannut? Joo. Ja jos olet hatu ja lyöt keskelle sitä sääskiparvia, niin se hetki hajuaa, mutta sitten ne taas on yhdessä ja taas ne menee näin. Tällä lailla. Ja kun tässä maailmassa tutkitaan kaikkia muutakin, ei vaan herätysliikkeitä, niin yksi tiedemies tutki, että mikä merkillisen voima se yhdistää nuo hyttyset tommoseksi. Että vaikka hatulla lyö ne ihan hujahajan, niin ne on hetken päästä taas yhdessä ja taas ne hyppii ylös alas. Mikä se yhdistää? Niin tämä tiedemies tuli siihen tulokseen, että niillä on sellainen salainen ininä. Ja ne kuulee tuon salaisen ininän ja se yhdistää nämä. Kuule, Jumalan lapsella on tämä salainen yhdistävä voima. Ja se on siinä, että Jumalan lapsi ylistää, palvoo, kiittää elävää Jumalaa siitä, mitä hän on saanut lahjana elävältä Jumalalta. Ja siksi tässä sanotaan, että kohottakaa riemuhuuto Herralle kaikki maa. Ja huomaa, miten Herraa tulee palvella. Palvelkaa Herraa ilolla. Palvelkaa Herraa ilolla. Ilolla. Näinhän tässä on kirjoitettu. Ei sanota palvelkaa Herraa huokauksilla. Palvelkaa Herraa marinalla. Tässä sanotaan palvelkaa Herraa ilolla. Kuuntelepas, kun vanhan liiton kansa erään kerran ei palvellut Herraa ilolla, niin mitä Raamattu sanoo heistä? 5. Mooseksen kirja, luku 28. Koska et palvellut Herraa, sinun Jumalaasi, ilolla, sydämen halulla, kun sinulla oli yllin kyllin kaikkia. Ja sitten jatkona tulee, mitä siitä seurasi, kun ei palvellut Herraa, ilolla, silloin kun oli yllin kyllin kaikkia. Muistapas nyt, ystäväni rakas, tänä iltana, että elävää Jumalaa palvellaan ilolla ja sydämen halulla. Ja Jumala on mun henkensä kautta mukana siinä Jumalan palveluksessa ja elämässä, missä palvellaan Jumalaa ilolla. Ja vielä sanotaan täällä, miten Jumalan kasvojen eteen tulee tullakin. Käykää hänen portteihinsa kiittäen, hänen esikartanoihinsa ylistystä veisaten. Ylistäkää häntä, kiittäkää hänen nimiänsä. Kun Herran huoneeseen tullaan, jokainen huone, missä palvellaan Herraa, tämä on Herran huone tänä iltana, tässä ja nyt, niin käsketään tulla sinne kiittäen. Portteihinsa kiittäen, esikartanoihinsa ylistysvirsiä veisaten. Koittakaapas ajatella, jos tällainen tuhatpäinen joukko tulisi tällaiseen kokoukseen ja
Tuolla tiellä jo muutamia satoja metriä ennen tätä kokousta, niin alkaas jo veisaamaan ylistysvirsi. Joka auton ikkunasta vaan kuuluis ylistyslaulu Herralle, ylistyslaulu Herralle! Ja sitten kun astetaan porteista sisälle, sitten ruvettais kiittämään Herraa. Ja haettais penkkiä tuolla, missähän minun paikkani on. Kiitos Jeesus, tuossa on minulle paikka. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Herra. Ja jokainen tulee hänen portteihinsa kiittää, niin kuin siinä ei paljon saarnoja tarvita, kun Jumalan voima lankee ja sairaan paranee ja syntisen pelastuu. Uskotko sen? Katos, kun se on raamatullista, niin se toteutuu silloin myöskin, mitä Herra on luvannut. Sillä sanotaan, että hän on uskollinen. Salmintekijä sanoi tuossa salmissa 103. Perussyyt, miksi hän käski sielunsa kiittää Herraa ja kaikki, mitä hänessä on. Ja vielä sanoi itsellensä näin, älä unhota, mitä hyvää Herra on sinulle tehnyt. Ja sitten hän luettelee. Mutta hän ei luettele kuningaskuntaa, ei valtaistuinta, ei omaisuutta, ei hyviä työpaikkoja, ei rikkautta, ei ajallista menestystä. Vaan hän sanoi näin, joka antaa sinun, kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Ja halajamisesi tyydyttää hyvyydellään. Antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Eilen iltana, vähän myöhemmin kuin aika on nyt, eräs mies soitti meille hyvin kaukaa tuolta toisesta kaupungista, maan ihan toisesta laidasta. Mistä lie saanut puhelinnumero, vaikka minä yritän pitää sitä salassa. Ja siinä sanoi sitten, että hänellä on sellainen hätä. Hän sanoi, minä en voi elää tällaisenä. Sellaiset ja sellaiset asiat painavat minun tuntuani. Ja minulla ei ole voimaa elää toisenlaista elämää. Minä sanoin, että haluatko sinä? Hän oli hiljaa. Minä sanoin, että haluatko sinä luopua kaikesta synnystä? Mutta minulla ei ole voimaa elää toisenlaista elämää, hän sanoi. Mä sanoin, siitä mä en kysykään, mutta haluatko sinä nyt? Hiljaisuus. Minä kysyin, haluatko sinä nyt luopua synneistä? Haluan. Jeesuksen Kristuksen nimessä vapautan sinut sinun synneistäsi Jumalan voiman kautta tässä ja nyt. Kiitä Herraa, mä sanon. Kiitä Herraa, sä oot vapaa nyt. Hetki hiljaisuus. Kiitos, kiitos, kiitos Jeesus. Mä sanoin, jatka kiitos ja panin puhelinluurin pois. Mä luotin, että Jumala jatkaa ja siinä ei tarvita niiloa enää tämän jälkeen. Äsken ennen kuin lähdimme tänne, meillä oli se tohtori vielä siellä, soi puhelin, mä menin vastaamaan, sama mies soittaa. Ja kuulkaa, melkein puhelin syttyi palamaan. Hän sanoi, että minä en ole ikipäivinä elämässäni viettänyt sellaista rukousiltaa, kun minä vietin eilen iltana. Mä sanoin, että onko se vapaa? Se on, minä olen vapaa, enkä koskaan ole kokenut sellaista, mitä minä koin eilen iltana. Ja mies on satoja kilometriä tästä paikasta, kauas pois. Mutta hän oli lähellä elävää Jumalaa. Halleluja! Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Oi Jumalan rakas! Kaikki sinun syntisi anteeksi. Onko täällä yhtään 60-vuotiaista ihmistä tai siitä yli, nostapa kädet ylös? Voi hyvänen aika, täällä on harmaa päitä. Tiedätkö sä kuule, jos olisit tehnyt 3 syntiä päivässä? Niin montako syntiä sulla olisi tänä iltana? 65 700 syntiä. Ja vaikka olisit tehnyt 3 syntiä vaan päivästä, niin tänä iltana sulla olisi 65 700 syntiä. Kuule, mihin niiden kanssa meet, jos et anteeksi saa? Kuule, ne on sellaisena painolastina kerran ikuisuuden maailmassa, kuule, että vaikka kaikki maailman tunkraffi pantaisiin nostamaan sinua, niin nämä synnit painaa sinut helvettiin. 65 700 syntiä, ja vaikka olisi tehnyt vain 3 syntiä päivässä. Miten niiden kanssa voisi ihminen selvitä vanhurskaa Jumalan kasvojen edessä? Se olisi sellainen pino asia papereita, että kestäisi 15 vuotta yksitellen lukia nämä paperit. Mutta eihän ne 3 syntiin päivässä ihmisen synnit rajoitu.
300 saa toisille laskia. Toiset kiroakin jo 300 kertaa päivässä. Ja miten monta kertaa ne lausuu turhaa Jumalan nimen, josta jokaisesta seuraa rangaistus ajassa ja ikuisuudessa. Älä turhaa lausu, Herra, sinun Jumalasi nimiä, sanoo Raamattu. Mihin sinä panet nämä synnit? Mitä sinä teet näiden kanssa, jota sinulla on enempi ja vähempi toisilla? Salmin tekijä näki David. Minun syntini ovat monilukuisemmat kuin minun pään hiukset. Ja onhan ihmisen päässä silloin, kun ei vielä liikaa ole lukenut. Näet, että minä olen paljon lukenut, kun kaikki karvat on päässä, mutta Matti on toista kaliberia. Ville on myös. Ville on kans tiedemies. Ja meitä on muutamia tällaisia vielä maatiaisia alpoja minä. Mutta salmintekijä sanoi, että minun rikokseni ovat monilukuisammat kuin minun pääni hiukset. Ja hän kauhistui sitä Jumala edessä. Ja hän huudahti eräänä päivänä Jumalalle ja sanoi, Jumala, sinua ainoata vastaan minä olen syntiä tehnyt. Sinua ainoata vastaan minä olen syntiä tehnyt. Tiedätkö sinä, ystäväni rakas, kun sinä teet syntiä? Sinä teet syntiä Jumalaa vastaan. Jokainen synti on kapina Jumalaa vastaan. Jokainen synti on kapina Jumalaa vastaan. Oletko sinä tullut ajatelleeksi, kuule synnin tekijä, että sinä kapinoit Jumalaa vastaan tekemällä syntiä, tekemällä vastoin hänen tahtoansa päivästä päivään ja vuodesta vuoteen? Ajattele, kuule, jos olet kapinoinut koko elämäsi Jumalaa vastaan, miten sinä aiot tulla taivaaseen sen Herran luokse, ketä vastaan sinä olet kapinoinut. Ei mitään mahdollisuutta, ellei tapahdu jotakin tässä armon ajassa. Se, mitä Daavid sai kokea. Kun hän seisoi Jumalansa edessä, langenneena, syntisenä, ja näki vain suuren Jumalan sinua ainoata vastaan, minä olen syntiä tehnyt. Niin hän huutaa sydämensä tuskassa. Hän tulkitseekin sitä näin, että syvyys syvyydelle huutaa. Hän näki ihmissielun syvyyden ja tuskan. Ja näki Jumalan rakkauden ja valtavan syvyyden. Ja hän huusi, Jumala, Jumala. Pyyhi pois minun syntini suuren laupeutesi tähden. Pyyhi pois minun syntini suuren laupeutesi tähden. Ja kun hän tunnusti Jumalalle syntinsä, Jumala antoi todistuksen taivaasta ja sanoi tähän tapaan, minä pyyhin pois sinun syntisi niin kuin sumun. Pyyhin pois sinun syntisi niin kuin sumun. Ja nyt kun hän tekee salmia 103, hän sanoi sieluni, älä unohda, mitä hyvää Herra on sinulle tehnyt, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Koita ymmärtää, miten Daavid siellä iloitsi. Hän karkeloi ja hän hyppeli Herransa edessä. Sillä hänen syntinsä oli pyyhitty pois. Ei se mikään synti ole, jos Jumalan lapsi hypähtelee joskus kotonaan ja kokouksessakin. Ei se mikään synti ole. Vaikka just näet hyppelemään tuossa pitkin käytävä edestakas ja kiitetty herra, niin kuin lestatilainen. Ei se mikään synti ole. Daavid oli Israelin kuningas ja kuule hyppi kerta kaikkiaan arkin edessä niin, että koko sotaväki ihmetteli, että mikä kuninkaalle on tullut. Ja hänen vaimon riepunsakin, joka oli luopio hengessä, katselee ikkunasta ja sanoi, että mikäs tuota kuningasta vaivaa, sehän käyttäytyy kuin hoopo. Ja luopio vaimo menee nuhtelemaan kuningasta, että kuinka sinä noin arvollisesti nyt olet käyttäytynyt. Sinä olet tullut naurun alaiseksi Israelissa. Hyppele tolla tavalla, olet kuningas. Daavid sanoi, että mitä sinä puhut? Sinä et saa lasta kuolinpäivääsi asti, mutta minä olen karkeloinut minun Jumalani edessä.
ja pankaapa merkille. Ne, jotka eivät ilosta karkeloa Jumalansa edessä, eivätpä synnytä lapsia Herralle. Koska olette nähneet, että mykät kristityt synnyttävät lapsia Jumalalle? Koska mykillä sanajulistajilla on herätystä ympärillään. Kuolemaa! Ja tuoksua niin kuin tuolla konnulla. Syysiltana sumu on laskeutunut. Ja panepa merkille ne uskovat, evankelistat, saarnaajat, tavalliset seurakunnan kristityt, jotka elävät onnellista voittoisaa elämää, ylistäen elävää Jumalaa. Ne tuovat aina lyhteitä Herralle. Aina ne nyppii aamusta iltaan jostakin ja löytää jonkun lampaan. Tuu Jeesuksen tykö, mä rukoilen sun puolestas. Amen. Norjassa kysyvät Etelä-Norjassa, että mitä se ylivainio tuommoisia ääniä päästää. Terje Metsä, no se on se voitohuuto. Halleluja. Jumalalle kiitos. Raamattu on voitohuutoja täys, jos vaan tutkit sitä tarkkaan. Siellä huudettiin semmosia voitonhuutoja joskus vanhan liiton aikana, että koko maa tärisi ja vapisi. Maa tärisi ja vapisi, kun Jumalan kansa ylisti elävää Jumalaa. Ja vihollisjoukot pakenivat. Sen kun ne ikinä pääsi karkuun, ja israelilaiset ei tehnyt muuta kuin kiitti Jumalaa vaan. Ei tarvinnut tykkiä, ei pyssyjä, ei linkoja, eikä muuta kuin kiitti Herraa vaan, niin viholliset lähti pakenemaan. Ja sanotaan, Jumalan kauhu valtasi leirin. Jumalan kauhu valtasi leirin. Kuule, Herraa palvellaan ilolla. Raamattu osoittaa sen. Ja toinen asia, mikä Daavidilla oli. Tämä oli tärkein asia, tämä, että hän oli saanut syntinsä anteeksi. Toinen oli se, hän joka parantaa kaikki sinun sairautesi. Hän joka parantaa kaikki sinun sairautesi. David uskoi, että Jumalalla on parantava voima. David uskoi, että Jumala on kansansa lääkäri. David uskoi Jumalan parantavaan voimaan. Jumalalle kiitos. Daavidilla oli elävä Jumala, kehen hän uskoi sydämen uskolla. Hän, joka parantaa kaikki sinun sairautesi. Tämä tohtori kysyi multa siinä haastattelussa, että mitkä asiat on, missä sinun vastustajasi on eniten loukkaantuneet ja kritikoineet tätä työtä ja toimintaa. Siinä on kaksi asiaa. Toinen on, johon ne ovat loukkaantuneet ja pitäneet pahana, että ihmiset kaatuu kokouksissa. Ja toinen on se, että sairaat paranevat. Näihin ne on loukkaantunut. Että ne on jollain tavalla hyväksyneet, että syntinen pelastuu, mutta ne ei tahdo hyväksyä sitä, että sairas parantuu. En tiedä, miten loukkaannuttiin Daavidiin, mutta hän uskoo joka tapauksessa, että Jumala parantaa sairaita. Ja niin uskon minä tänä iltana edelleenkin. Koska hän parantaa, niin hän parantaa. Koska hän haluaa parantaa, niin hän parantaa. Koska Jumalan sydämen sääli ja rakkaus on kärsivän ihmisen puolella. Jumala on ollut aina sorrettujen puolella. Muista se, kun tulee joitakin määrättyjä tilanteita sinun elämässäsi. On vaivaisia, hätääntyneitä, onnettomia, pilkattuja, rainaisia tai muuta sellaisia ihmisiä, joilla on elämän vaikeudet. Asetu aina näiden sorrettujen puolelle, niin Jumala on sinun puolellasi. Jumala on aina sorrettujen puolella. Aina! Hän on aina väkeviä vastaan. Aina Jumala seisoo väkeviä vastaan. Koska hänen sydämensä syvä rakkaus on kaikkia sorrettuja ihmisiä kohtaan. Ja kuka se sortaa ihmislasta kaikkein eniten tässä maailmassa? Se on sielun vihollinen perkele. Hän on oikein sortajien sortaja, joka yrittää masentaa ihmisen, hänen sielunsa, henkensä ja ruumiinsa, ja tuhota hänet ja lyödä hänet maahan. Mutta jos tämä sorrettu ihminen hädässään kääntyy Jumalan tykkönsä, Herra, sanasi hän sanoi, että sinä olet sorrettujen puolella ja sorrettujen ystävä. Minä uskon sinuun, Jumala, että sinä autat minua, poikasi Jeesuksen nimessä. Apu tulee häneltä, jolla valta on. Oi Jeesus rakas, kyllä on nautinto ajatella loppukokousta tänä iltana jälleen, kun Jumalan parantava voima liikkuu täällä. Oi Jeesus rakas, halleluja.
Täältä lähtee juopunutta väkiä tänä iltana kotia. Tuolla istuu yksi rouva, erään pastori rouva, 1, 2, 3, 4 penkissä. Hän on tullut uskoon vuonna 27. Se on pitkä aika. 29. Me on ollut silloin 9 vuotta vanha. Me toiset on jo palvelu herra. Ja hän on eräässä Manksin kokouksessa sitten tämä rouva, joka tuolla istuu, täyttynyt pyhällä hengellä ja tulella. Ja sitten kokous lopulta loppupuolen yön aikaa sitten ja piti lähteä majapaikkaan tietysti sitten yöksi nukkumaan. Mutta Jumalan voima vaikutti niin väkevästi, että tämä sisar, joka tuossa nyt istuu vielä, ei tiedä kuinka kauan, niin ei pysynyt pystyssä. Ja silloin ei ollut autoja, millä voidaan viedä kokouksesta kotiin, niin kaksi sitten lähti taluttamaan kokouksesta kotiin yöllä. Poliisi tuli vastaan sitten ja poliisi katsoo pitkään ja sanoo, että enpä oo ikinä nähnyt naista noin humalassa. Ja toinen oli vaan niin onnellinen, kun rakasti Jeesusta Kristusta. Ja ajatellen, se on tapahtunut joskus vuonna 29 ja nyt on jo 78 vuosiluku ja tuossa elää vielä silmien edessä ja palvelee Herraa ja on yhtä onnellinen. Halleluja! Oi ihmeellinen Jeesus! Ihmeellinen voima on Jumalan voima. Ettei sitä tiedä ollenkaan, kuinka humalassa sinä täältä kotiin lähdet tänä iltana. Mutta minä vakuutan, että joka pyhästä hengestä humaltuu ja rakastuu Jeesukseen, ei varmasti tee pahaa. Ei tarvi pelätä, saat jättää kassakaappisi auki ja kaikki setelisi levitellä niin kuin nämä paperit tässä, niin ne on vielä kuukauden ja vuoden ja 1000 vuoden kuluttuakin siinä. Se uskova ei kyllä niitä ota, se on varma asia. Kun Herra täyttää ne sydämensä rakkaudella ja lämmöllä. Ja voi lisääntyä, hän pistää sulle vähän taskustaan lisää. Tuossa on sulle maitorahaa, jolloin se sillä on. Kyllä Herra on ihmeellinen, halleluja. Ei kukaan, joka juopuu Jumalan hengestä ja Jumalan rakkaudesta, tee toiselle ihmiselle pahaa. Sillä rakkaus tekee vain hyvää. Ja rakkauden lähde, alkulähde, o Jeesus Kristus, Jumalan poika, juo siitä lähteestä tänä iltana. Juo itsesi tänä iltana, kuule humalaan tästä rakkaudesta. Halleluja! Minusta tuntuu, että monet tänä iltana kyllä juovat. Sillä Jumalan henki lepää niin väkevänä tänä iltana tämän joukon yllä. Meillä on aivan semmoinen erikoinen ylistyskokous tänä iltana. Halleluja! Oo, ja vavisko on Kenia siellä odotellessa, kun tämä joukko täällä kiittelee Herraa tänä iltana. Siellä emput ja monet muut, niin vaviskoon jo siellä maa. Kun täällä Suomessa joukko uskovia kiittää Herraa ja palvoo elävää Jumalaa. Nyt aika on rientänyt, että meille jää vielä vähän aikaa loppupalvontaankin, niin me palvomme nyt yhdessä Herraa. Minä vielä tässä kysyisin, koska sitten hetken kuluttua ei enää ole aikaa. Kuinka moni teistä haluaa lähettää kenialaisille terveisiä? Että minä sitten valehtele, kun minä kerron niitä siellä. Onko ketään, kuka lupaa rukoilla meidän puolestamme ja niiden tummien? Siellä nousee toiset ylös. Amen. No niin, nämä terveiset, jos kerran hengissä selviämme sinne, niin ne tulee menemään perille. Ja saatte olla iloisia siitä, että kenialaiset varmasti tulee myöskin muistamaan täällä olevaa työtä rukouksin. Siellä on palavia kristittyjä Keniassa. Nyt me nousemme ylös ja ylistämme Jeesusta. Halleluja. Me palvomme nyt yhdessä Herraa. Ja sinun vuorosi on parantua nyt, ennen kuin kukaan sinun edes koskeekaan. Voit vaikka itse vasemmalla kädellä koskettaa otsaasi, jossa on migreeni, niskaasi, joka on jäykkä ja kipeä, olkapäätäsi, matsaasi, jossa on särky, selkääsi, silmiäsi, jota kirvelee siellä, korvaasi, joka ei tahdo kuulla. Ja kohota oikea käteesi ylös kohti Jumalan taivasta. Anna kunnia elävälle Jumalalle nyt! Ja ylistä häntä koko sydämestäsi siitä, että hän on Jeesuksen veren kautta antanut sinun syntisi anteeksi tänä iltana. Että hän juuri nyt Pyhän Hengen voiman kautta parantaa sinut. Kiitos Jeesus siitä, mitä teet juuri nyt. Tässä ja nyt! Tässä ja nyt! Kiitos Jeesus, tässä ja nyt!
Auttakaa siellä toisia, niin kun toiset Jumalan voimasta menee sinne penkkien väliin, niin tukekaa sinne, siellä menee koko ryhmä. Siellä me parantuu ja ylistää Herraa. Kiitos Jeesus, varokaa te penkkien päitä, ettei kukaan päätänsä lyö siellä. Kiitos Herra rakas, että sinun parantava voimasi tänä iltana liikkuu tässä joukossa. Jeesuksen nimessä minä käsken sairauden valtojen jättää sinun ruumiisi nyt. Minä käsken Jeesuksen nimessä sairauden voiman lähteä sinun selästäsi ja jäsenistäsi nyt. Jeesuksen nimessä minä otan yliotteen tänä iltana kaikista pimeyden valloista tässä kokouksessa juuri nyt. Kiitos Jeesus, että voimasi lepää ihmeellisellä tavalla tämän joukon yllä. Jeesus, minä ylistän sinua, minä palvon sinua, rakas ihmeellinen Jeesus. Oo, me kohotamme sinulle kätemme, sydämemme, rakas ihmeellinen vapahtaja. Halleluja. Amen. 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 Laskekaapas käteni alas ja palvokaa sydämissänne vielä Herraa. Minä vielä kysyisin yhden tärkeän kysymyksen. Kuinka monta on sellaista mukana, jolla ei ole pelastusvarmuutta? Ja tänä iltana haluat ottaa vastaan Jeesuksen Kristuksen. Ja toivot, että muistamme rukouksen. Siellä nousee käsiä, täällä nousee käsiä. Siellä. Ja siellä. Ja Jeesus teitä siellä on. Jeesus teitä kaikkia siellä siunatkoon, joilla ei ole pelastusvarmuutta. Tänä iltana se tulee sinulle lahjana. Tehdäänpä sillä tavalla. Ehkä siellä parvellakin lienee joku, jolla ei ole pelastusvarmuutta. Tulkaapa tähän etuosaan, me siunaamme teidät ensiksi, kaikki yhtä aikaa, joilla ei ole pelastusvarmuutta, niin saatte tulla nyt. Seisokaa te toiset ja rukoilkaa siellä sen ajan, kun nämä ystävät tulee. Saatte tulla kaikki, joilla ei ole pelastusvarmuutta. Sinä, joka nostit käteesi, sinä saat tulla. Ja muutkin, joilla ei ole pelastusvarmuutta, niin saatte tulla nyt. Sieltä ystäviä tulee. Jeesus siunatkoon, nuoria ja vanhoja. Jeesus teitä siunatkoon siellä. Sieltä tulee nuoria neitosia ja nuori tyttö. Jeesus siunatkoon. Ja sieltä tulee nuoria ystäviä. Jeesus rakas. Siellä on vielä nuoria, jotka saatte tekin tulla sieltä tänne näiden toisten nuorten joukkoon. Kallis Jeesus, rakas. Jaa Jeesus. Sieltä vielä tulee jatkuvasti ystäviä. Me vielä odotamme. Meillä ei ole tässä asiassa niin kiire. Joskus on vaikea näin nopeasti ratkaista näin suuri asia ja me hätäilemme vähän liikaa välistä. Istukaa te toiset siellä ja rukoilkaa. Ja te, jotka olette tässä edessä nyt, muutama sana teille avuksi. Raamattu sanoo tällaiset tutut sanat. Jeesus itse sanoo, sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Sinä tulit tänä iltana Jeesuksen luokse ja Jeesus ei heitä sinua pois. Sinä saat jäädä Jeesuksen tykö nyt. Olla hänen luonansa iankaikkisesta iankaikkiseen. Jeesus ei koskaan tule työntämään sinua pois. Vaikka sinä lankeisit ja erehtyisitkin tämän jälkeen, Jeesus ei hylkää sinua. Vaan hän vetää sinua itseään lähemmäksi. Ja kun sinä tunnustat erheesi, Jeesus sanoo, minä annan sinun syntisi anteeksi. Kaikki. Ja tänä iltana juuri nyt
sen perusteella, että sinä uskot, että Jeesus on Jumalan poika. Hän on jo pyyhkinyt sinun syntisi pois. Hän on ne jo pyyhkinyt pois. Kuka teistä uskoo Jeesukseen? Nostapa käsi ylös. Jokainen. Ja kuunteles nyt, mitä tämä Raamattu sanoo. Jokainen, joka uskoo häneen, siis Jeesukseen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Sinä tunnustit, että sinä uskot Jeesukseen. Ja Raamattu sanoo, että sinä saat syntisi anteeksi. Niin eikö ne ole silloin anteeksi annettu vai mitä? Näin on. Entä sinä nuori? Ja sinä? Eikö se ole? Kai se on. Se täytyy olla. Se on varmasti näin. Jumalalle kiitos. Jokainen, joka uskoo Jeesukseen, saa synnit anteeksi. Hänen nimensä kautta. Ja nyt me kiitämme yhdessä Jeesusta siitä, että hän on antanut sinun syntisi anteeksi. Ne on annettu jo anteeksi. Nyt saat kiittää ääneesi Jeesusta. Ja sinä, jokainen, kiitäpäs nyt ääneesi Jeesus. Sano, kiitos Jeesus. Kiitos, että olet antanut syntini anteeksi. Kiitos, että olet pyyhkinyt ne pois nyt. Olet pyyhkinyt ne pois nyt. Kiitos, että olet antanut kaikki minun syntini anteeksi. Jeesus, minä olen sinun omasi tänä iltana. Jeesus, minä kiitän sinua. Minä kiitän sinua, Jeesus Kristus. Kiitos, Jeesus. Kiitäpä sinäkin, vanha veljeni Jeesus. Ja sinä, nuori rouva. Kiitäpä Jeesus.